aina pluskatsastuksen puolella ilman muikkuja. Yhteistyössä. Kaapo Kähkönen, eilen pelattiin Mikkelissä ja tänään pelataan Lappeenrannassa Saipa vastassa. Mimmosta matsia odotat illalla? No varmasti vauhdikas peli tulee. Saipa on ilmeisesti ollut hyvä siskus viime aikoina ja meidän täytyy olla siihen valmiina heti. Meillä on ehkä se pieni etu, että me eilen pelattiin ja meillä on tuntuma tässä paremmin päällä. Koitetaan vaan siihen alku olla heti valmiita iskemään siihen. No, jos Saipa on ollut kova siskus, niin kyllä on ollut teikäläinenkin. Aloittanut kaikki matsit tällä kaudella, koko ajan korkealla tasolla pelattu. Mistä itse ajattelet, että tämmöinen vire on löytynyt? No joo, on se. Siis, no ensinnäkin tietenkin, että saa pelata, niin sehän on niin kuin aina auttaa sitä suoritusta tässä tasaisena pitämistä. Että kun saa vastuuta koko ajan, niin on helpompi sitten pelata ja myös tulee sitten ihan arjesta, että niin kuin treeneistä ja noista hommista, että kun hoitaa asiat kunnolla ja niin hyvin kuin pystyy ja onnistuu sitten siellä arkipäivänä treeneissäkin, niin voisi vielä mielellä lähteä sitten peleihin ja pystyy pelaamaan. Kuinka paljon sä itse seurailet tilastojakin? Tällä hetkellä ei taida olla yhtään maalivahtitilastoa, missä et olisi kärjessä siellä liigassa. Niin, en niinkään seuraile sitten niitä tilastoja. Sen tietää, että kun pelaa hyvin, niin tilastotkin on hyvät, ja kun pelaa huonosti, niin tilastot on huonot. Että ne menee sitten ehkä enemmänkin miettisi, että mitä on pelannut, ja pelien jälkeen sitten, että mitä siellä on tapahtunut, ja olisiko jotain voinut tehdä eri tavalla, ehkä sen kautta enemmänkin. No varmasti silläkin osas niin kuin puolustuspelaamisella kans siihen, että saa niitä itteni onnistumisia. Millaisia itse näkisit, että millaisia? Siellä on paljon kuitenkin samoja kavereita kuin viime kaudellakin ollut edessä muuten. Onko se niinku vaikuttanut sun pelaamiseen minkä verran? No tietenkin joukkuepelissä kyse, niin se vaikuttaa hirveästi, että miten puolustetaan ja miten puolustaa ja miten hyökkää puolustaa myös niin kuin mun tekemiseen. Ja se on ollut mun mielestä hyvällä tasolla läpi kauden toistaiseksi, että selkeät tilanteet tulee ja niitä sitten helpompi myös mun lukea ja pakkia sitten taas lukea sitä, mitä mä teen. Ja sitä kautta saatu semmoinen hyvä varmuus siihen kaikkien tekemisen. No tänään lähdetään samaa rataa jatkamaan ja hakemaan pistit kotiin. Mitkä sä näkisit, että olisi muutama semmoinen pointti, mitkä ratkaisee illan peli? No alku on taas tärkeä, että se on, että me ei haluta antaa Saipalle yhtään minkäännäköistä fiilistä siihen alkuun. Ollaan heti edellä ja lähdetään viemään peliä ja ei anneta Saipalle yhtään palaa, ja sitten tietenkin myös pitää muistaa olla kärsivällinen, että voi olla, että ei johdeta ensimmäisen erän jälkeen 3-0, vaan se voi olla, että se voittomaali tulee vasta viimeisessä erässä, että niiden kautta niin lähdetään illapeliin voittamaan. Juuri näin, ja se on ollut, mä olen aikaisemmissakin haastattelussa ottanut esille, että se on ollut hieno seurata, että kärsivällisyys on kestänyt illasta toiseen, ja on uskottu siihen oman tekemisen, sitä kautta niin voitto on tullut. Joo, kyllähän se on, että nämä peli kestää 60 minuuttia, että se voi olla, että johdetaan ensin tai voi olla tuolla häviöllä ensin, että sitä ei ikinä tietenkään tiedä, että se pitää vaan pelata ja loppuun asti ja sitten reagoida sit tilanteisiin ehkä sitten myöhemmässä vaiheessa, että minkälaisen, mitä se sitten tosiaan taululla, että tarvitaanko hyökätä enemmän vai puolustaa vähän tiiviimmin sitten vielä. Mutta lähdetään vaan pelastamaan omaa peliä se 60 minuuttia, niin mä uskon, että hyvä tulla. Juurikin näin, ja ei mitään, tsempit illan peliä, sitten nähdään sen jälkeen, mikä on tulossa. Yes, kiitos.